Eli Applella on useissa asioissa ja useimmiten oma näkemys aiheeseen. Ja en tiedä, kuinka paljon sitten kaupallinen menestys tai joku muu kertoo siitä, että Applen näkemys on osoittautunut oikeaksi ja jopa menestyksekkääksi monta kertaa. Mutta Apple ja laitehallinta niin ei ole kymmeniä vuosia ollut semmoinen, sanotaanko nyt vaikka lempiaihe monelle, mutta viimeisien kymmenien vuosien aikana niin Apple on ikään kuin nähnyt valon siinä, ja vaikka onkin minun tietämistä yrityksistä erinomaisesti käyttäjäkeskeisin, niin Apple on nähnyt myös valon hallinnassa ja yrityskäytössä ja on tehnyt sitä nyt monta vuotta ja tekee sen aika hyvin. Niin ihmetellään nyt sitten hetki sitä, että miten Apple lähestyy laitteiden käyttöönottoa ja hallintaa. Minusta lyhyesti mun nimeni on Saviaro Markus ja mun tittelini näkyy tuossa, mutta käytännössä touhun Apple-asioiden ympärillä Telialla sekä sisäisesti että ulkoisesti. Ja tämä minun kokemuksen syvä rintaääneni syntyy siitä, että mä olin vuosia Applella systeemengineerinä ja sen jälkeen sitten siirryin vähän lähemmäs vielä asiakasta Applen jälleenmyyjien ja kumppanien maailmaan. Ja nyt sitten Telialla, joka on yksi Suomen kahdesta Apple Enterprise-kumppanista. Mutta jatkamme ajatusta siis Apple-laitteista ja tässä yhteydessä toki Mäkeistä yritysmaailmassa. Ja kyllä, Mäkkejä käytetään paljon. Ja me kaikki ehkä tiedämmekin sen jo, että yrityksiltä kun kysytään, että käytättekö Mäkkejä, vastaus on ei meillä sellaisia. Ne on liian kalliita, ne on liian vaikeita, ne on niitä Apple-juttuja, ei me niihin olla. Sitä paitsi me ei tueta niitä. Ja sitten kun tarkemmin kysytään, niin niitä sitten kuitenkin on yrityksissä käytössä. Ja meidän kaikkien mielestähän pahin tilanne on se, että siellä on niitä Mäkkejä milloin missäkin käytössä, usein siellä graafisella osastolla tai sisällöntuotanto-osastolla, ja ne on villejä. Niitä ei sitten hallitakaan, koska kukaan ei tunnusta, että niitä meillä organisaatiossa on. Mainittiinkin tuossa jo alun kyselyssä, että jos meillä on Intune ja hallitsemme Intunella meidän mobiilivehkeitä ja työasemia, niin miksi emme sitten myöskin niitä Mäkkejä. Apple näkee ja Apple ottaa lähestymistavan käyttäjä on keisari, käyttäjä on kuningas, ja Apple näkee sen käyttäjän ylitse kaikkeen. Eli käyttäjän mukavuus, käyttäjän tietoturva, käyttäjän yksityisyys on siellä kärkipäässä kaikessa, mitä Apple tekee. Käyttäjäkokemus siitä, että miltä se laite tuntuu, miltä se laite näyttää. Ja myös laitehallinnon osalta, siis yritysmaailmassa käyttöönotto ja hallinta on pyritty tekemään siten, että se käyttäjä on siellä keskiössä, käyttäjä on siellä lähtökohdassa. Ja tuossa kuvassa iloinen käyttäjä saa vehkeensä ja alkaa sillä sitten ajamaan ankarasti työtänsä. Ja kun Apple-mielestä ja kun otetaan niitä Apple-laitteita käyttöön, niin silloin oleellista on toki se, että se organisaatio ja se maailma, mihin ne käyttöön otetaan, on valmisteltu. Ja se on meidän ensimmäinen huoli. Meidän täytyy pitää huolta siitä, että se maailma, mihin sitä laitetta otetaan käyttöön, on sellainen, että se tervetulottaa sen laitteen avosyliin, eikä hyljeksi ja sylje sen päälle, kun laite on liittymässä laitehallintaan tai yrittämässä hakea sähköpostia tai tekemässä file-mounttia konttorilla tai jotain muuta. Asioita, mitkä siihen liittyy, niin on lyhyenä tässä esimerkiksi, ei missään nimessä kattava lista eikä edes kaikkea tarvikkaan olla, mutta ajatuksia siitä, mitä kenties siellä yrityksessä ja infrassa voisi olla mietittävää. Wifi-verkkomaailma luonnollisesti ja tietenkin täytyy olla sellainen, että se noudattaa niitä standardeja samoin kuin mitä Apple-vehkeet noudattavat.
Identiteetti täytyy löytyä, eli jollain käyttäjätilillä sitä vehjettä käytetään ja jollakin tavalla se käyttäjätili sitten synkronoituu tai integroituu siihen yrityksen infraan. Sähköpostit APN:ssä lienee meille kaikille tuttuja, jos ei ole, niin keskustellaan niistä vähän ajan päästä. Mutta tästä nostona tästä listasta ehkä viimeisenä tuolla oleva tuo content caching, joka on aihe infrassa, mikä taisi olla tietyllä tavalla uusi ajatus tai yllätyskin jopa. Ja jokaisessa Macissa on itse asiassa välimuistitoiminto, jolla voidaan välimuistittaa siis Applen internetistä, iCloudista tai muualta tulevia asioita. Esimerkiksi App Store-applikaatioita, Applen Macin päivityksiä ja niin edespäin voidaan välimuistittaa yrityksen verkkoon yhdelle sille sitä varten olevalle Macille. Se ei tarvitse olla absoluuttisesti pelkästään sitä varten, se voi olla mikä tahansa Mac, joka sitten välimuistuttaa vaikka nyt sitten käyttöjärjestelmäpäivitykset, iOS-päivitykset, iPadOS-päivitykset tai Mac-kontentin. Yksittäisenä nostona todettakoon, että jos sellainen kouluissa tai muualla on käytössä shared iPad-arkkitehtuuri, jossa yhtä iPadia voi käyttää monta eri käyttäjää kuin one-to-one iPadia, niin content caching pelastaa sen maailman ihan täysin, koska content caching Macissa tallentaa ne shared iPad-käyttäjä siihen paikalliseen ympäristöön, eikä niitä tarvitse joka kerta iCloudista hakea. Nyt on Paavola pakko huuda. Tämähän on siis, tämä on siis siinä mielessä mielenkiintoinen. Mä puhuin Delivery Optimizationista Windows-laitteella meidän Ilmala-miitissä viimeksi, mikä on siis Windows-laitteella ollut yksi täysin olennainen, ettei mene internetputki tukkoon, niin nyt laittakaa chattiin puolelle ihmiset, jotka tiesittekö te, että Mac tekee tätä. Intunessa mä tsekkasin, siinä on pari poliisyystä, voi vähän enemmänkin konfata, mutta se valmiin settings-katalogissa oli vaan pari poliisia, mutta esimerkiksi tämä oli mulle. Mä en ollut tämmöistä huomannut, ja mä en ole huomannut mistään, siis moni, mikä on tämmöinen Mac-saitti, missä on siis Intunen hallintaa ja muuta, missä käydään näitä asioita, niin mä en ole huomannut, että siellä on tähän konfiksi. Voi olla, että siellä on, mutta ei ole pistänyt silmään, joten tämä oli mullakin taas semmoinen yksi, että kyllähän se Mac tekee ihan just sitä pilvimaailman ajatusta, että ei mene internet tukkoon. Sori, tämä oli ehkä maksettu kohta, tämä ei maksettu, tämä oli nyt sovittu välihuuto. Sori, jatketaan. Tämä oli lapaan syöttö, niin kuin sanotaan. Mutta siis content caching on meidän työkalupakissa yksi asia, mikä kannattaa ottaa huomioon ja mikä on mielessä näistä asioista. Toinen asia, mitä minulta kysytään paljon ja mikä usein on keskustelussa, on Business Manager. Ja Business Managerhan on Applen palveluportaali, jolla voidaan tehdä tiettyjä temppuja, tietynlaisia asioita ja useissa nimenomaan deployment- ja management-asioissa se on lähestulkoon korvaamaton alusta ja palvelu tuo Business Manager. Se paritellaan MDM tässä tapauksessa ja tässä konklaavissa varmaankin Intunesta kysytään silloin, että paritetaan Business Manager Intuneen, joka mahdollistaa sitten perinteisellä sanalla deppaamisen, nykyisellä sanalla automated device enrollmentin. Ja sitten VPP, perinteinen Apps and Books siellä on olemassa. Hallitut Apple ID on aihe, mistä voitaisiin viettää vaikka kuinka paljon aikaa. Ja kehoitan kaikkia tutustumaan hallittuun Apple ID:een, koska se Apple on sitä nyt ikään kuin puskenut ja työntänyt ja ilmineerannut vuosia. Ja se tulee olemaan ja on jo sellainen aihe, mihin kannattaa meidän kaikkien tutustua ja mikä kannattaa ymmärtää. APN:ssä mainittu, ja APN:ssä on siis käytännössä kanava laitehallinnan puhua sille laitteelle ja laitteen puhua sille laitehallinnalle. Saako nopea välihuudon? Joo. Apple Business Manager, mä oon vaan siis huomannut, että joissain pienemmissä yrityksissä sitä ei välttämättä otettu käyttöön. Ja sehän on semmoinen sopimustekninen juttu Applen kanssa, että se täytyy vaan siis sopia. Mutta se varmaan isossa yrityksissä se on, pienemmissä yrityksissä ei välttämättä on. Siinähän on oma prosessinsa sitten, miten sen saa sinne, mutta sehän on tämmöistä sopimusjumppaa enemmän. Mutta varmaan siis se on nyt semmoinen nosto vaan, että
jos on pieni yritys teille ja siellä ei ole käytössä Apple Business Manager, niin kannattaa laittaa siitä oma prosessinsa käyntiin. Se ei velvoita käyttämään Intune-hallintaa tai muuta, se on nyt Applen ekosysteemissä aika olennainen osa tässä niin kuin yritysmaailmaa, niin se kannattaa olla joka tapauksessa, vaikka ei vielä edes miettisi mitään hallintajuttuja. Eikö se suunnilleen näin mene? Kyllä se menee suunnilleen näin. Ja itse asiassa Business Manager mahdollistaa muitakin asioita, ja olin mukana silloin, kun minun tietääkseni ensimmäinen Business Manager-rekisteröinti tehtiin ainoastaan ja vain sen takia, että saadaan varattua domain Apple ID-käytöstä itselle. No, eli karkea esimerkki tästä nyt sitten on, jos joku Apple ID lähettää, iMessage tulee Apple IDstä tulli.fi tai poliisi.fi tai osuuspankki.fi, niin oletusarvohan silloin, että tämä yhteydenotto tulee tullista tai poliisista tai osuuspankista. Mutta sehän on Apple ID, joka sen yhteyden ottaa. Ja jos sitä Apple IDn domainia ei ole Business Managerilla varattu, jos sillä organisaatiolla ei ole Business Manageria, jolla se domain olisi varattu, niin se domain on yksityinen Apple ID. Se nimenomainen, oli se nyt sitten vaikka nordea.fi, niin se saattaa olla aivan yksityinen Apple ID. Se voi olla jo Jaska, joka lähettelee niitä viestejä, eikä Nordea. Eli siis tämä on yksi niistä asioista, mitä Business Manager mahdollistaa, on nimenomaan domainin varaamisen Apple IDlle omalle yritykselle. Taskuun tuommoinenkin tietopläjäys. Toi on hyvä nosto. Joo. Mutta MDM siis Applen näkemyksen mukaisesti on framework, jolla voidaan komentaa laitteita. Eli MDM-framework on Applen tuottama käskykomentosarja, jota voidaan käyttää laitteille komentamiseen. Ja voidaan tehdä laitteille tiettyjä asioita, joita se MDM-framework ja protokolla mahdollistaa. Hallitusta Apple IDstä taisin jo monesti vähän mainitakin, ja Apple ID nykyisellään Apple-accountti. Tämä slide-setti, mitä käytän, on Applen slide-setti, ja tämä on vuodelta 2023, jolloin vielä Apple ID ei ollut vaihtanut nimeänsä Apple-accountiksi, joka se nykyisin on. Mutta yritys omistaa siis Business Managerilla tehdyt Apple ID, Apple-accountteja. Tärkeä tämäkin, koska jos siellä on niitä yksityisiä Apple ID:tä yrityksen henkilöstöllä käytössä, ja siellä yksityisellä Apple ID:llä markus.saviaro@gmail.com niin on kuvia, dokumentteja, tiedostoja, asiakastietoja, kontakteja, jotka on yrityksen omistamia, niin jos minä jään auton alle, niin yrityksellä ei ole mitään laillista keinoa niitä dokumentteja tai kuvia sieltä minun yksityiseltä Apple ID:ltäni saada pois. Sen takia tämä hallittu Apple ID on hyödyllinen, koska yritys omistaa ne Apple ID:t, yritys omistaa ne Apple ID:den kuvat ja dokumentit. Huomioitakoon. Apple-palveluihin pääsee tällä hallitulla Apple ID:llä, tai siis Apple-palveluihin, jotka ovat sellaisia, jotka ovat yrityskäyttöisiä tai yrityksen käyttöön soveltuvia. Yksityiskäyttöön soveltuvia palveluita ei hallitulla Apple ID:llä voi käyttää, ja se on aivan ikään kuin jopa itsestään selvääkin. Seuraavaksi sitten tämän Business Managerin jälkeen, niin mennään siihen laitteiden hallintaan. Ja laitehallinta Applella jaotellaan hyvinkin selkeästi kahteen eri maailmaan. On yrityksen omistamat laitteet. Mitä niillä laitteilla tehdään, jotka yritys omistaa? Ja sitten on ne yksityisomistoiset BYOD-malliin käytettävät laitteet. Suomessa tämä maailma on itse asiassa eilen juuri ollut palaveriaiheesta asiakkaan kanssa, jossa ihmeteltiin tätä, koska Suomessa yrityksen omistama puhelin ja yrityksen omistama liittymä on useimmiten yksityiskäyttöinen, eli sitä firman puhelinta ja firman liittymää käytetään kuin se olisi minun henkilökohtainen. Ja tässä kohtaa Suomessa saattaa tulla törmäyksiin aiheesta, mitä yritys voi sille puhelimelle tehdä ja mitä yksityisihminen voi sille puhelimelle tehdä. Onko ok yrityksen nähdä, missä puhelin on? Onko ok yrityksen ottaa varmuuskopio siitä puhelusta, missä on ihmisen kotivideot ja rippikuvat sitten serkun lapsista, niin mitä yritys sillä tiedolla tekee. Mutta
Kun lähestytään hallintaa yritysomisteisesta laitteesta, niin puhutaan deployment, käyttöönotto ja hallinta. Ja kyllä, avataan vehje laatikosta ja sitten pannaan virta päälle, valitaan maa ja kieli ja verkko, jonka jälkeen se vehje automaattisesti sitten kipaisee nimettyyn MDM:ään siellä Business Managerissa sille osoitettuun MDM:ään ja enrollaa itsensä automaattisesti sinne, tässä tapauksessa useinkin Intuneen. Tämä prosessi, perinteinen DEPPI, nykyinen Automated Device Enrollment ADE, toimii kaikilla Applen alustoilla. Eli oli se Mac, oli se iPhone, oli se iPad tai Apple TV tai Apple Glass, Gogglesit tai mitä se nyt ikinä onkaan, niin toimivat. Täällä taas Paavola huutelee. Nyt siis pakko vaan nyt mainita, siis kun deppaus on niin kuin sellainen termi, että ensinnäkin miksi vaihtaa hyvä termi, se on sama kuin googlettaa, debata, niin adetta, siis se on debata. Mutta jos on siis henkilöitä, jotka ei ole tehnyt Macin maailman kanssa muuta, niin tämä on siis sama kuin Windowsin autopilotti. Tosin deppaushan tuli siis kauan aikaa, paljon aikaisemmin kuin Windowsin autopilotti, mutta siis sama asia. Mutta Apple kyllä näytti tietää jo ties kuinka monta vuotta aikaisemmin tällä deppauksella, eikö näin? Kyllä joo, ja siis tarina kertoo, itse asiassa jopa todennettu tarina kertoo, että kun Applen deppi oli niin paljon käytetty ja suosittu ja hyvä, niin Microsoftin ylempää johtoa kävi sitten Cupertinossa Applen deppiin tutustumassa ja kuulemassa esitelmänsä, ja tämän jälkeen hyvinkin nopealla aikataululla sitten julkaistiin autopilotti. eli siis joo, tarina kertoo näin. Tarina kertoo näin, ja olen itse tämän tarinan hevosen suusta kuullut, eli en epäile tämän tarinan paikkaansa pitävyyttä, koska kyllähän toki hyviä ajatuksia kannattaa jalostaa eteenpäin. Kyllä. Tuosta, mitä sanoit deppaamisesta ja adesta, niin mä ikään kuin ymmärrän sun ajatuksen siitä, deppaaminen on niin paljon käytetty sana, että se on vähän hassua sen nimetä uudelleen, mutta sitten taas Device Enrollment Program ja Automated Device Enrollment ikään kuin konsepteina tarkoittavat vähän eri asioita. Mutta todetaan nyt, että sen nimi on vain muuttunut, piste. Niin kuin Applen kanssa monet asiat on sellaisia, me teemme tämän näin. Microsoftihan ei ikinä muuta tuotteiden nimiä. Ei mennä siihen. Hyvä ei mennä siihen. Mutta siis DEPPI eli ADE on nimenomaisesti suunniteltu käyttöönottoon. Oli se sitten uusi tai oli se sitten resetoitu laite. Pöytäkirjan ulkopuolelta todettakoon, että tämä ADE on erittäin hyödyllinen myös käytössä olevien laitteiden uudelleen enrollaamisessa ilman factory resettiä, ilman resetointia. Olen itse sellaisen sen asiakkaalle tehnyt, ja se on kyllä erinomaisen hyödyllinen tämä ADE ominaisuutena. Voidaan autentikoida, voidaan enforcata asetuksia ja voidaan nopeuttaa sitä käyttöönottoa merkittävällä tavalla. Miten se nyt sitten toimii, tämä nimenomainen ADE, niin se toimii siten, että tuolla vasemmalla laidalla on ostettu tai saatu tai lahjoituslaite tai jotenkin muuten peritty laite, joka sitten liitetään tai laitetaan sen asiakkaan Apple Business Manageriin. Eli Apple Business Manager muistaa sarjanumerot kaikista tämän organisaation laitteista. Ja siellä Apple Business Managerilla sohotetaan ne laitteet sarjanumeron perusteella sitten MDM:lle. Eli Business Managerissa paritetaan laite ja MDM-serverit yhteen. Ja sen jälkeen, kun laite käynnistyy ensimmäisen kerran tai aktivoituu, niin aktivoitumiseen vastauksena Business Manager sanoo, että sinä olet Telian laite, mene enrollautumaan tuohon MDM-palvelimeen. Ja laitteella ei ole vaihtoehtoja, laite toteuttaa sen Business Managerilta tulevan käskyn. Sen jälkeen, kun laite enrollautuu MDM:ään, niin sitten tämä on tuttua huttua meille kaikille. MDM puhuu laitteelle MDM-frameworkin mukaisia komentoja ja ajatuksia, ja laite sitten toteuttaa ne parhaansa mukaan. Käsin voidaan sinne Business Manageriin laitteita syöttää. Ja käsin se
syöttäminen sinne Business Manageriin tapahtuu silloin, kun sitä ei ole esimerkiksi valtuutetulta jälleenmyyjältä ostettu sitä laitetta, tai jostain muusta syystä se ei sinne asiakkaan Business Manageriin se sarjanumero ole ilmestynyt, niin se voidaan laittaa sinne käsin. Ja käsitellä. Sen jälkeen, kun se on sinne laitettu, niin sen jälkeen sitä voidaan käsitellä kuin kaikkia muitakin laitteita. Pois lukien grace period, eli kun se sinne käsin laitetaan, sinne laitehallintaan se laite, niin silloin Apple ei voi olla varma siitä, että se laite on luottamusketjun päässä tehtaalta, tukkurilta, jälleenmyyjältä asiakkaalle, vaan se on joku laite, jonka asiakas sitten lisää sinne Business Manageriinsa. Ja se tarkoittaa sitä, että se laite voidaan irrottaa sieltä, se voidaan poistaa sieltä Business Managerilta käyttäjän toimenpitein. Eli käytännössä et voi depata naapurin Markun laitetta itsellesi, vaan Markku voi sitten itse irrottaa sen oman laitteensa sieltä, jos se on vahingossa tai tahallaan sinne Business Manageriin päätynyt. Ja tämähän on aika tärkeä toiminto, koska sitten kun on firmoja, joissa ei ole ollut Apple Business Manageria käytössä ja sitten se otetaan jälkikäteen ja on jo Mac-laitteita, niin sitten sä vaan täppäät iPhoneilla sitä Mac-konetta siinä alussa, niin sehän rekisteröityy sinne. Ja varmaan jos on joku iso yritys ja tekisi jälkikäteen tämän, riippuen mistä on ostanut ne päätelaitteet, voi olla ehkä mahdollisesti jälkidäppaus, mutta siitä pitää puhua oman jälleenmyyjän kanssa sitten. Mutta jos isolla organisaatiolla saattaa olla vähän vipuvartta, jos ei olisi jo jostain syystä se käytössä. Tämmöisiä tarinoita on kuullut ehkä kentältä, sanotaan näin. Olet aivan oikeassa. Usein toki valtuutetulta jälleenmyyjiltä ostetut, niin se valtuutettu jälleenmyyjä voi jälkeenpäin käydä sen sitten asiakas-organisaatiolle osoittamassa sen laitteen. Mutta jatkakaamme. ADEn lisäksi on sitten laitteille, jotka eivät ADEa syystä tai toisesta voi tehdä tai halua tehdä, niin on olemassa device enrollment, joka ei siis ole automaattinen, vaan laite voidaan liittää laitehallintaan ilman Business Manageriakin tietenkin. Ja se tapahtuu joko käyttäjä- tai laiteperusteisesti. Eli account-driven enrollment tarkoittaa sitä, että kunhan meillä on käyttäjä, niin käyttäjä voi liittää laitteensa laitehallintaan. Ja tähän liittyy tähän käyttäjän laitehallintaan liittämiseen, niin tähän liittyy sellainen, että silloin se laite ei välttämättä ole supervised, eli superviisattu. Silloin kun laite on supervised laitehallinnassa, niin sille voidaan tehdä hiukan enemmän asioita kuin silloin, kun se ei ole supervised. Ja laitteen liittäminen laitehallintaan käyttäjän toimenpitein, niin voi olla, että ei johda supervised laitteisiin. Erityisesti mobiileissa näin ei välttämättä käy. Account-driven enrollment tarkoittaa sitä, että käyttäjällä on Business Managerissa tehty hallittu Apple ID, joka sitten kun sillä Apple ID:llä enrollataan se laitehallintaan, niin siitä tulee sellainen, että siinä on käyttäjän ja työn, siis sen privaatti Apple-accountin ja hallitun Apple-accountin tiedot eroitettu, iin kanssa eroitettu toisistaan. Ja tuossa se nyt sitten kerrotaan, se tapahtuu käytännössä asetuksista, eli menet laitteesi asetuksiin ja sinne profiili ja VPN ja klikkaat sieltä liityn laitehallintaan ja annat sen hallitun Apple ID:si, niin se automaattisesti osoitetaan sitten sillä Apple ID:n perusteella, sen hallitun Apple ID:n perusteella oikeaan paikkaan se laite enrollautumaan. Mutta tuliko tähän nyt muutos tässä, nyt oliko se tämän viikon Apple-julkistuksissa, niin onko tämä se, mihin liittyy se JSON-tiedosto domeinin juureen, joka nyt tulee muuttumaan, että se hakee sen sieltä Apple Business Managerista? Olet hyvin, sä laitoit varmaan muistiinpanon tähän kohtaan. Ei, mä voin kertoa, siis mun domeini, missä on mun Jodamit.fi, niin mä en pystynyt saamaan sitä JSONia oikeassa muodossa, koska se mun palveluntarjoaja, siellä ei pystynyt määrittelemään sitä tyyppiä, niin mä en saanut toimia sitä. Sen takia tämä on ihan hyvä, että me ei tarvita enää sitä JSON-tiedostoa. Joo, eli siis tulevaisuudessa, kunhan tällä viikolla julkistettu uusi asetus tulee voimaan, niin Apple Business Manager voi sen sille automaattisesti kertoa sille user enrollaajalle, että mikä se on se MDM. Sitä ei tarvitse
JSONilla kertoa enää, vaan se voidaan automatisoida siellä taustalla. Ja varmaan vielä konkretisoida, kun aikaisemmin me ollaan aina sanottu, että lataa Intune Company-portaali, kirjaudu sinne, niin sehän on se sama asia, niin jatkossa olisi vain ajatus, että ei edes tarvista Intune Company-portaalia, vaan ihan Applen asetuksista päästään hallintaan, Kyllä, ja se menee sinne juuri näin. Intuneen. Juuri näin, Joo. olet aivan oikeassa. Eli sekä mobiilin että Macin asetuksista vain sitten voi päättää kirjautua yritys tai tilillä sisään, jolloin se sitten user enrollmentina se laite. Mitä device management sitten osaa tehdä, on toki meille kaikille tuttuja asioita. Menemättä tuohon sen tarkemmin, niin todetaan, että voidaan syöttää ja komentaa konfiguraatioita, voidaan antaa rajoituksia, voidaan komentoja tehdä ja voidaan sitten kysellä statusta siltä Apple-laitteelta. Nämä on niitä asioita, mitä sille voidaan tehdä. Apps and Books, perinteinen VPP, ja niin kuin tuosta jo äsken nimien muuttamisesta puhuttiinkin, niin VPP tähän ei enää ole olemassakaan, vaan Volume Purchase Program on muuttunut Apps and Books-funktioksi. Ei mennä tähänkään sen pidemmälle. Et sä tiedä, minä tulin taas. minä täältä. No niin, kerros nyt. Tarina kertoo, että kun teet VPP-tokenin, mikä ei pitäisi liittää käyttäjän omaan tunnukseen, koska se näkyy se käyttäjän nimikin siinä, mutta me viedään siis Apple Business Managerista VPP-tokeni, eli Apps and Books Intuneen, ja se on jollain identiteetillä, niin onko nyt niin, että jos sillä Business Manager-tunnukselle vaihdat salasanan, niin se menee se VPP-token rikki? No niin, kuuluuko nyt? No niin, hävisikö ääni? Nyt kävi nyt oli niin hapokas tarina. No niin, siellä taisi olla tuli niin tiukka veivaus, niin katsotaan, kävikö joku käpy. Siis VPP-tokeniin liittyy siis semmoinen tarina, että sillä tunnuksella, millä teet sen, jos vaihdat salasanan, niin se hajoaa se tokeni. Tämmöinen tarina on, ja ehkä Markus kohta vahvistaa, että onko näin. Siellä taisi käydä nyt tämmöinen jännä juttu. Pääsikö Markus takaisin linjoille? No niin, nyt tuli kuva. Tuleeko vielä ääni? Tämä kävi sillä, että Paavolan hyökkäys oli niin raju, niin siellä kaatui koneet toisesta päästä. Ei kaatunut kone, mutta ääni loppui. No niin. Hei, mä kerron siitä se VPP-tokeni, niin eikö ollut näin, että jos siis sillä tunnuksella, millä se sen VPP-tokeni otat, mutta jos sä vaihdat sen salasanan, niin se VPP-token menee rikki. Kyllä, juuri näin. Kyllä, Tämä ei ilmene mistään, niin tiedoksi vaan tämmöinen temppu. Että. Hyvä, jatka vaan. Jatketaan. Turvat ja ID:t, niin MDM:llä aina puhutaan securitystä. Äsken puhuttiin aika monta settiä conditional accessista, joka vähän niin kuin liittyy samaan tyyppiseen asiaan, mutta MDM on siellä taustalla hyvin paljon yritysmaailman tietoturvan käsittelyssä. Ja MDM:llä voidaan siis vahventaa ja vahvistaa sitä laitteen turvallisuutta. Mielenkiintoinen tässä on ehkä tuo activation lockki, joka estää sen laitteen factory resetin ja käyttöönoton varastamisen ja käyttöönoton uutena laitteena. Se activation lockki lukitsee Apple ID:lle sen laitteen ja se siitä. Jos sen varastaa ja tekee factory resetin, niin sitä ei voi ottaa käyttöön ilman sitä alkuperäistä käyttäjänä Apple ID:tä. Huomioitakoon, että hetki sitten Business Manageriin tuli vaihtoehto vapauttaa activation lockki yrityksen Business Managerissa olevista laitteista. Tärkeä kohta tuokin, koska activation lukittuja laitteita on perinteisesti ollut yrityksillä hyllyllä kymmeniä odottamassa, kun se käyttäjä on irtisanoutunut ja jättänyt laitteensa omalle Apple ID:llensä.
Endpoint Security for Mac, niin voidaan ihmetellä asioita, mutta se miksi tämä on tässä mukana on uusi tai uudehko asia, jossa Endpoint Security on APIn takana. Eli meillä on Macissa on API, jolla voidaan näitä asioita kysellä ja etsiä ja esitellä. Eli näitä voidaan käyttää sitten laitehallinnan ohessa tai kolmannen osapuolen jollain prosessilla. Esimerkkinä nyt sitten vaikka Defenderi todettakoon tässä. Ja MDM ja Endpoint Security yhteneviä voisi olla esimerkiksi Jamf ja Microsoft, ja sitten pelkkiä MDM ja pelkkiä Endpoint Securityä löytyy. Nämä ei ole kattava lista, mutta ovat nyt lista kuitenkin esimerkkejä siitä, ketkä tekee MDM, ketkä tekee Endpoint Security APIa hyödyntäen. Ja tässä on nyt sitten Linda Jojo, ja mä jätin tämän kuvan tähän pelkästään tuon Linda Jojon nimen vuoksi. Tämä on hirveän hauska nimi tuo Jojo. Mutta se on United Airlinesin VP, joka kertoo, että heillä Applen tuotteet ovat tykättyjä ja käytettyjä nimenomaan siksi, että se yksityisyys on siellä ja tietoturva on siellä sisäänrakennettuna alusta lähtien ja alusta asti, eikä siihen päälle asennettuna tietoturvatuotteena, mikä on tietysti Applen hyvin kattava tarina ja pitkäikäinen tarina siitä, että se laite ja se ohjelmisto, kun tulee samalta toimijalta, niin se antaa mahdollisuuksia tehdä asioita toisin kuin päälle liimatusti. SSO ollaan myöskin modernissa kohdassa ja uusissakin aiheissa, jossa SSO on periaatteessa Kerberos-tuki Maciin. Voidaan Kerberos-tiketeillä sitten identifioitua ja autentikoitua. Login Window Integration tarkoittaa, että SSO-tunnuksella voidaan kirjautua siis Maciin alusta lähtien, kirjautumisikkunasta lähtien. Käytännössä nyt sitten Entra ID:llä voidaan kirjautua Maciin. Ja PSSO on aivan uusin, Platform Single Sign-On on uusin ilmiö tässä vuotisen vanha noin, jolla sitten voidaan oikeasti integroida se Mac ja integroida se Entra ID toisiinsa, ja Entra ID toimii Macin käyttäjätilinä. Voidaan synkronoida salasana ja voidaan synkronoida esimerkiksi grupin perusteella käyttäjäoikeuksia. Eli jos on jossakin grupissa, niin siitä voi tulla paikallinen admin sinne Macille tai muuta vastaavaa. Ja tähänkin tuli uudistuksia. Nyt just julkistettiin, että eikö se mennä, että se Platform SSO saa nyt siinä deppauksessa AD-käyttöönotossa käyttöön siinä heti alussa. Hyvä nosto. Tässä tuli kaksikin itse asiassa uutta asiaa, tai kolmekin. Mutta yksi oli se, että PSSO-tuki tuli myöskin käyttöönotto Wizardiin. Eli aivan niin kuin paketin avaamisesta lähtien voidaan käyttää PSS, Platform SSOta. Se on uusi juttu. Alun perin se ei ollut mahdollista, mutta nyt se on mahdollista. Toinen juttu Platform SSOn myötä, mikä tuli nyt tällä viikolla julkistettiin, oli se, että nyt meillä on, kunhan se tulee, niin meillä on mahdollisuus käyttää sitä Entra ID:tä guest-accounttina Macissa. Eli käytännössä tämmöinen kirjastokonetyyppinen mahdollisuus tulee, siis todellinen shared Mac, jossa voidaan kirjautua sillä Entra ID:llä koneelle, se luo sen paikallisen käyttäjätunnuksen, käytät kuin omaa konettasi, ja kun kirjaudut ulos, niin se profiili häviää ja se käyttäjätili katoaa, lakkaa olemasta. Eli tämmöinen gestikäyttö Entra ID:llä tulee mahdolliseksi. Ja siinäpä se nyt Single Sign-On onkin. Päivitykset vielä tähän jatkona ja mukana on se, että me voidaan MDM:n avulla asentaa päivityksiä, me voidaan sallia päivitysten lykkääminen jopa 90 päivän ajan. Me voidaan pakottaa päivitykset ja bootata se kone käyttäjän alta, jos me halutaan, ja me voidaan kertoa sitten käyttäjälle, että hetkinen, päivitys tulossa, sinä voit asentaa sen nyt tai asentaa sen automaattisesti asentuu tunnin päästä. Redeployment on vielä asia, mikä on uudistuksia tuli tästä ja on ollut koko ajan tapetilla, että mitä sitten, kun joku toinen ottaa sen itselleen käyttöön sen aiemmin jonkun toisen käytössä olleen laitteen. Ja tämä nyt on käytännössä, se voi olla uudelleen käyttöönotto, factory reset ja uusi ADE-prosessi,
tai se voi olla uudistuksen mukaisesti redeployment ja re-enrollment, eli tällä viikolla uudistettiin re-enrollment-funktio tuonne Business Manageriin, jossa voidaan kertoa laitteelle, että liity sittenkin tuohon MDM:ään, eläkä siihen, missä nyt olet. Eli käytännössä MDM-vaihto tulee tuetuksi toiminnoksi Business Managerissa. Ja tämä on aika makea juttu. Käytännössä ilman factory resettiä voidaan vaihtaa laitteen MDM tulevaisuudessa ja aivan kohta. Aivan hurjan hieno juttu. Stop the press, siis tämähän on, siis meillähän on aina ollut se tilanne, että se pitää siis vaipata laite, jos haluat vaihtaa MDM:ää, niin nyt ei olisi pakko. Ehkä halutaan muista syistä vaipata, mutta tämähän on oikeasti iso juttu monelle. Olet oikeassa, tämä on iso juttu. Ja siis sehän on ollut mahdollista aiemminkin, mutta se on vaatinut kaikenlaista naruhyppyä ja twistiä ja monenlaista voimistelua, mutta nyt se tulee tuetuksi, siis Applen tukemana näin voi toimia. Tämä on aika makea juttu. Se factory resetti ei kuitenkaan ole poikkeuksetta se, mitä välttämättä halutaan käyttäjien laitteille tehtävän. Käyttäjät ei halua, että sitä tehdään niin. suomeksi. IT haluaisi, mutta käyttäjät ei halua. Tämä on kova. Onko vielä näin, että se puhutaan siis depattujen laitteiden MDM-hallinta, koska sehän on ollut lukittu? Siis nimenomaisesti, minkään muun laitteen, eihän siis Business Manager ei minkään muun laitteen MDM:ään voi puuttua. Aivan oikein, koska sitten on olemassa näitä ei-depattuja laitteita, niillähän on voinut tehdä mitä vaan, mutta tämä depat on ollut just lukittu. Tämä on, sanotaan, että tämä olisi helpottanut minunkin elämää jo monta kertaa, se on aikaisemmin. Kyllä. Hei, muutama sana vielä ja nyt tuossa lyhyesti ollaan ihmetelty organisaation omistamien laitteiden kanssa. Tässä on sitten lyhyesti vielä employee owned, eli mitä silloin, jos se on sen käyttäjän oma laite, tai jos se käyttäjä käyttää sitä kuin omaa laitettansa. Ja silloin on kyseessä user enrollment, eli BYOD-mallisesti, jolloin sitten se yksityinen Apple-ID, yksityinen Apple-accountti siinä laitteessa säilyy, ja siihen laitteeseen tuodaan hallitun Apple ID:n mukainen maailma. Eli käytännössä yksityinen ja yritysmaailma siinä laitteessa asuvat yhdessä sulassa sovussa ja ne ovat jopa kryptografisesti eriytetty toisistaan. Eli sieltä ei tietoa valu ei yksityispuolelta yritykseen eikä toisinpäin. Ja se on tämä nimenomainen account-driven user enrollment. Ja tuossa nyt vielä muistutuksena siihen, että mitä se yritys saa tehdä ja mitä se yritys ei saa tehdä. Eli kun meillä on semmoinen BYOD-mallin mukaisesti käsitelty laite, niin voidaan totta kai poistaa se työdata, työtilit, työapplikaatiot. Voidaan vaatia rajoituksia, tehdä rajoituksia. Esimerkiksi voidaan vaatia pääsykoodi siihen laitteeseen, PIN-koodi. Mutta sitten ei päästä katsomaan, mitä applikaatioita yksityisellä käyttäjällä on. Ei päästä katsomaan kuvia tai logeja tai vaippaamaan sitä laitetta, koska se ei olekaan sitten yrityksen laite, vaan se on yksityislaite. Mutta tämän enempää minä en ajatellut teille tässä yhteydessä avautua, vaan toivon, että täällä oli jokaiselle jotain pieniä hituisia ajatuksia Applen näkemyksestä laitehallintaan ja sitten toki resurssit lyhyesti Appleseed for IT ja sieltä saa beta-accessin, voidaan ajaa juuri julkistettuja beta-versioita, itsekin nappasin saman tien uuden iPadOS 26 ajoon ja ajelemaan sillä. Platform Deployment-dokumentti on internetseissä ja sieltä nämä kaikki asiat löytyvät ja paljon enemmän. Platform Security on myöskin netseistä ja sieltä löytyy kaikki, mitä halutaan tietää Applen tietoturva-asioista. Ja sitten School Manager ja Business Manager löytyvät internetseistä ja sieltä löytyvät asiaan kuuluvat manuaalit näihin. Ja esimerkiksi yllytän siihen Business Managerin manuaalia ihmettelemään, jos sattuu, että asiakas on kiinnostunut siitä, voiko asiakkaan domainissa olla joku yksityinen Apple ID, joka kenties saattaisi sekoittua heidän työntekijäkseen, niin sieltä sekin
domain-verifiointi löytyy sitten. Mutta tässä yhteydessä minulla ei muuta ja kiitän jälleen mahdollisuudesta teille keskustella.